Naama iski kellariin. Noita palasi elämään. Mene tiehen, se häiritsee. Hän on minun. Minä hänet löysin. Halusit tutustua noitaan, paholaisiin. Löysit itsesi. Ei täällä, suolla. Suolla minä tanssin sinulle. Yksin minulle. No voi hitto. No, niin se on akas. Hei. No enpä olisi uskonut tuollainen vanha muija. Jokainen nainen on noita. No, se sentään kaksi eri asiaa, noita ja noita akka. No niin. Hannu! Verta, vahvan miehen verta! Se on totta. Hän on noita. Iskekää seinässä ne rintaansa! Heti suohon! Älkää riidelkö. Pääni on muutenkin pipi. Kuivassa tiedemiehen sielussasi taitaa piillä ihmeellisiä kuiluja. He vainoavat minua. Te olette ainoa ystäväni. Auttakaa minua. Puripaus. Tuletko sitten omaksi? Tule läpi. Olet hullu. Ihmisen pitää olla hullu voidakseen rakastaa.